sitten jos mennään näihin korjauksen asioihin, niin ulkonäköistä tätä rintamallistaloa, miksei sovi muihinkin yhtenäisiin rakennuksiin, niin se, että niistä sitten tehdään, kun muodistetaan, muodin mukaisia, erilainen vuoraus ja nämä värit, listotukset, oudot irtoristikkoikkunat, tuuletusikkunat, kaikki tällaiset, ne häiriköivät. Että tämmöinen ehjä, kiva, siisti alue, niin sitten se alkaa pomppia joka suuntaan. Että kun ensimmäinen energiakriisi oli silloin 1973, niin sen jälkeen sitten jopa asuntohallitus huolestui näiden korjausten ulkonäöstä. Ja sitten tällaisessa kirjassa on hyvin tiukasti suhtauduttu esimerkiksi ikkunoihin, että ei tällaisia paksulistaisia, epäsymmetrisiä kaikkea muuta, vaan pitäisi tehdä niin kuin ennen on ollut. Pitäisi siis uusia vanhan tyyppinen ikkuna. Taikka tällainen, että ei ikkunoita saa jättää kuoppaan, että eristyspaksuinen, eikä sisätilamuutosten takia saa muutella ulkopinnassa, eikä laittaa noita epäsymmetrisiä ontuvia ikkunoita, vaan pitäisi olla niin kuin on ollut ennenkin. Pitäisi tehdä sen mukaan, kun se on ollut. Ja sen sijaan sitten tarjotaan kaikkia alumiiniikkunoita ja muita, jotka näyttää sitten vanhassa talossa aika kamalan näköiseltä. Tämäkin on suuri, kookas, kaksikerroksinen historiallinen talo ja yhtäkkiä siinä on tuollaiset kamalan jäykät, puoleen tuntuiset alumiiniikkunat. Ikkunat kuntoon sanotaan, mutta eihän tuo laita ikkunan kuntoon vähän rikkoo ikkunaa, että ei tolla lailla, vaan pitäisi korjata ne. Mutta kun uuden ikkunan tuottajat, niin nehän sitten mainostaa koko ajan tietysti, että vaihda ikkunat, joko sinulla on uudet ikkunat, joko sinun ikkunat täyttää tämmöisen ja tommosen normin, niin niitä koko ajan toitotetaan. Ei just kukaan sano, että hei, korjaa vaan ikkunat, ja vanhat on hyvät ja säästää varmasti rahaa, kun ei mene uusimaan. Helsingissähän on menossa nyt se aalto, että näitä noin 20 vuotta sitten vaihdettuja ikkunoita vaihdetaan taas. Sen takia, että ne laitettiin tuollaiset tylsät yksiruutuiset ja nyt sitten palautetaan se ruutujako edes entiselle. Vanhaa ikkunahan ei saada takaisin, mutta saadaan sen näkymään. Tämä on jo aika yleistä. Ja taas voi sanoa, että kyllä olisi parempaa, että rahan käyttöä, kun vaihtaa edestakaisin ikkunat. Nyt sitten sellainen käytännön neuvo, että vanhassa ikkunassahan tiiviys on se, mikä on olennainen kaikissakin ikkunoissa. Ja vanhassa ikkunassa ei ole tiivisteille tilaa, että se pitäisi tehdä. Että uuden ikkunan, jos ostaa ilman tiivistettä, siinä on 3 millin rako ympäri puitteita. Ja siihen tulee sitten 5 millin puristuva tiiviste, niin silloin se on tiivis. Että vanhassa ikkunassa rako ei ole, ja sen takia pitäisi ymmärtää, että ei sinne voi laittaa pelkästään tiivistettä, kun sille ei ole tilaa. Vaan se pitää tehdä tilaa ja sitten tiivistää. Tässä nyt toinen tämmöinen käytännön neuvo kotikonsti, että tämä liimapaperitiivistä. Ja sitten kun ihmiset sanoo, että ei liimapaperia enää saa, niin tämä on kaikkein halvin, että tapetti liisteriä ja sitten leikkaa A4 suikaleiksi ja liisteröi kaikessa rauhassa. Se ei ole mitään. Sillä lailla saa. Ja VTT myös testasi sitten museovirasto tilasi tällaisen liimapaperitiivistetyn ikkunan ja se päätyi, että tämä on nelinkertaisen ikkunan yhtä tiivis kuin nelinkertainen ikkuna. Eli niin sanotusti täysin tiivis, että näin helpolla sitä, että ennenkin osattiin elää ja tehdä tiivistä, kun vetoa inhottiin. Saanko kysyä tähän väliin? Niin. Saanko kysyä tähän väliin? Nimittäin nyt myyvät meillä sattuu olemaan just tällainen ikkunahomma ja projekti tulee nyt ajankohtaiseksi. Ja et pistellä enää paperista, liimapaperia, se on muovivirtasta nykyään, kun myydään, jos saa jostain. Niin, näin voi just olla. Kyllä. Joo. Että vitsihän tässä tiivistämisessä olisi, että siinä ei ole muovipintapaperia, että se voi pestä pois. Että sehän tällaisessa, kun tapettilisterillä, niin sehän lähtee vedellä sitten. Että niinhän ennen maailmassa tehtiin, että talvituplat vietiin vintille kesäksi ja taas sitten laitettiin takaisin syksyllä ja keväällä siis pestiin vaan se märkä paperi pois. Että se muovi ei ole tässäkään kyllä hyvä. No vielä tästä energian säästämisestä, että tämä edellinen
energiakriisi tässä mielessä ja sen aikana sitten tulleita tietoja, niin tässä on eräs talo laskettu, jossa oli energiahinta siis vuodessa 1600, jos seinilläkin menee 10%, 160, siitä säästö 25 euroissa, se olisi 40 euroa säästö vuodessa, lisäeristys 8000 ja niin kuin nähdään takaisinmaksu aika olisi 200 vuotta, jos rahan korko on nolla. Siis tämä on ihan todella tämmöistä. Me tehtiin televisio-ohjelma, mentiin pankista pyytää lainaa näillä perusteella ja aina heitettiin ulos, ei tämä kannata tämmöinen. Näin siis narrattiin ihmisiä, että pitäisi eristää, että oikeasti siis vanhan talon lisäeristäminen ei kyllä kannata taloudellisesti. Että se on eri asia, jos ajatellaan, että kaikki maailman vanhat talot eristetään, niin valtakunnallisesti siitä voi ottaa yksilöllisiä ei kannata. Ja nyt pitää ajatella, että jos otetaan rakennukset ennen vuotta 50, niitä on noin 15%. Ja koska vanhan ajan talot on pienempiä kuin uuden ajan talot, niin rakennuskuutiota on varmasti paljon alle 10% nykyisestä rakennuskannasta. Eli siis nämä pitäisi unohtaa, ettei mitään määräyksiä ajeta näille terveiden talojen päälle. Että ennen vuotta 50 rakennetut saisi olla rauhassa. Nythän tiedetään, että sen aikaiset nämä umpitiilikerrostalothan ovat niin sanottuja matalaenergiataloja runnoltaan jo tällä hetkellä. Ja sitten näitä tiivistyksen kannattavuutta ja sitä, että eristyksen yhteydessä usein pilattiin tämä tiivistys. Yksi olisi tämä huonelämpötilan alentaminen, missä olisi valtava säästöpotentiaali, että jos sitä viitsisi laskea pari astetta, niin siinähän se olisi energiasäästötavoitteet. Ja tuossa on lehtileike Me naisista 65 sanotaan Englannista, että miten siellä sanotaan, että huonelämpötila ei karaistuneen englantilaisen mielestä saa ylittää 12 astetta Celsiusta. Sehän on edelleen Englannissa lakina, että vuokranantajan pitää huolehtia, että plus 12 on asunnassa. Se on asumislämpötilassa riittävä. Toiset osaa. Sitten siis vetoisuus on tärkeämpi kuin eristys. Eli nyt on tällainen, esimerkiksi Biilteemasta saa halvan mittari, jolla mittaa sitten ympäri, mistä puhaltaa, ei tarvitse lämpökameraakaan. Sitten joitakin on tällaisia rintamamiestalossakin, ja tässä on yksi virhe, jota niissä useissa oli, tarkoittaa, että eristeen alla lattiassa nostettu ylös tuo vuoraushuopa, niin silloin sen huopan ja seinän väliin jää ilmanrako. Että alapohja ei ole ilmatiivis, tuo laudutus, sieltä tulee ilma ja se puhaltaa huoneeseen. Nämä niin sanotut kylmät lattiat, ne johtuu tästä. Ihmiset avaa, vaihtaa eristeen, panee kiinni ihan yhtä kylmät kuin ennen juukun. He ajatellaan, että tuuli puhaltaa sisään. Se on se niin sanottu kylmä lattia. Et sinne taas vaikka liimapaperi tukkoksi, niin se on sillä korjattu. Ulkopuolesta eristeestä voi sanoa, että se on tehokkaampi, mutta sitten usein rumistaa talon ja sisäpuolisen taas sitten on halvempi, että jos tekee huoneelta, mutta siinä voi olla sitten jotain etuajattelusta, putket ja sähköt siirretään. Tässä on vielä kotikonssi tapetoimisesta, että jos on näitä talon liikkumista johtuvia halkeamia, niin niitä ei pidä yrittääkään tapetoida yli, vaan sinne halkeaman päälle, kun tapetoidaan, niin laitetaan tuommoinen märkä, vaikka sanomalehti suikalle, ja sitten kun vetää tapetin yli, niin se tapetti pingottuu siihen, se rako on siellä näkymättömissä. Ja samahan sitten koskee pinkopahvitemppuja. Tässä on tuolla repsottavat pahvit seinässä. Tässä tapauksessa vaan naulattiin takaisin kattohuopanauloilla kaikki nuo levyt seinään. Ja sitten pinkopahvihan voi tehdä, kun tekee neliskulmaisina arkkeina, niin neliskanttisina, niin miten pienessä paloissa tahansa. Et seinä tehdään vaan näitä läppyjä täyteen, tuossa nurkassa 3 läppyä, ja sitten sillotetaan ne rajat, missä näkyy ne pinkopahvin nauloissa. Kattonaulalla naulataan, ei tarvitse hienoa semmoista pinkopahvia, että koko huone olisi yhtä pintaa, vaan se käy näinkin. Ja tuossa sitten sillotetaan ne ja sitten tapetoidaan päälle, oliko se hyppäisikö se yli, niin näkyy lopputulos tapetoitu päälle. Vielä perustuksesta se, että perustusvaurioissa taas niin se pitäisi selvittää syy, ja se täytyy poistaa. Tässä näkyy se, että kun on tehty autotalli, niin maassa ei ole lunta tuossa nurkassa, ja silloin se routii syvälle, ja silloin tuo nurkka on hajonnut. Että siis pitää sitten lämpöyristää se pohja.
Ja sitten vielä salaojituksessa, että sehän pitää aina olla huollettavissa. Myös yksi firma julkaisi tietonsa salaojatarkastusfirmassa, että noin 100% tarkastetuista salaojista on tukossa. Sen takia, kun niissä ei ole huuttelukaivia. Että ei ole järkeä tehdä järjestelmiä, joita ei pysty huoltamaan, että niistä sitten on ilo lyhytaikainen. Ja vielä ehkä me voidaan tähän lopettaa, niin tai katsotaanko pari maalaussanaakin, mutta on tämä kierrätys, että sehän on ehdottomasti sellainen niin kuin hyvin tärkeä ja suosittava asia. Tässä on vanhaa Ossoo Rantasalmelta. Olisi hyvä, että ovissa on saanut ja ikkunassa karmit mukana. Että se on niin kuin puolet rahasta menee siihen, jos joutuu teettämään karmit ja asentamaan uudet sarannat ja lukot ja kaikki. Että ne on vaan niin helppo ovet nostella myynteen, kun se karmin irrottaminen on vaikea, mutta kyllä pitäisi olla karmit mukana. Ja sitten tuossa näkyy peltikuoriuunia, näitä peltikuoreja on kierrätettynä. Niin, vielä ulkomaalauksesta lopuksi se, että sodan jälkeen vuonna 1951 arvioitiin, että siis 75 000 oli maalaamatta 90 000 rintamamiestalosta. Ja silloin teollisuushan ajoi hyvin voimakkaasti näitä puunsuojia, niin sanottuja puunsuojia. Tuossa 59 vielä kirjoitettu, että saattavat lahota niin paljon, että niitä ei enää voi pelastaa. Nämä rintamamiestalot olisivat mukaan tuhoutumassa. Siis silloin heti sodan jälkeen ei edes punamultaa saanut. Se mitä tehtiin meni metsän leimauksiin ja kaasulaitoksen puhdistukseen ja sellaiseen, mutta sitten sitä sai, mutta sitä maaliteollisuus ei mainostanut. Se ei halunnut, että ihmiset keittelee itse jostain halvasta punamullasta, vaan pitää siis käyttää teollisuusmaalle, pitää ennen kaikkea panna näitä puun suojaa, myrkkyjä, jotka oikeasti niin kuin halkeiluttaa puuta, kun aurinko osuu näitä pinotekseja, ja sitten öljymaalle ja teollisuusmaalia siihen päälle. Ja käytännössä todella siis ne oli vuosikymmenen ilman maalia, ei mitään hätää, sitten ne maalattiin kun maaleja sai. Ja vielä viimeistä tästä väriskaalasta, että väriskaalahan oli sitten sodan jälkeen hyvin vaalea, tässä pikkusen niin kuin voimakas ja monivärinen skaala tässä on tarjolla tässä kirjassa, että taas niin kuin maalitehtaat halusivat värien käyttöä edistää, että käytännössä oli vielä paljon vaaleampia, että valkoinen on kaikkein kestävin ja silloin kun se oli lyijyvalkoinen, se oli taatusti homeettumaton maali ja oli hyvin kaunis skaala. Ja maalaustekniikat sitten oli, tietysti tuli tätä keittomaalia, sitten oli öljymaalia ja sitten tämä petrooliöljymaali jonkun verran myös sitäkin, koska se oli niin halvennettu öljymaali. Et siinäpä ne puupintojen käsittelyt oli. Mutta ehkä tämä tässä riittää ja nyt jos värimaailma kiinnostaa, niin tuolla on tätä maalarimaalasi taloa kirja, jossa kerrotaan rakennuksen väritysten historiaa. Kiitoksia.